Luonto nukkui valkean lumipeitteen alla hiljaista untaan. Maatilan eläimet makoilivat tyytyväisinä kukin omissa lämpöisissä karsinoissaan ja pilttuissaan. Talvi oli lepäämisen aikaa, syksyn kiireet olivat takanapäin. Mutta jostakin kuului epämääräistä rapinaa. Risto Strutsi viipelsi rauhattomasti ympyrää pitkillä koivillaan. Oli Riston ensimmäinen talvi ja sitä hermostutti ainainen lepääminen ja samojen sulkien katseleminen aamusta iltaan. Sen isot nappisilmät janosivat jotain uutta katseltavaa ja sen aavikkojuoksuun tottuneet jalat olivat kuin tulessa, valmiina ampaisemaan vapaasti luontoon. Oli aamuruokinnan aika. Isännän täyttäessä juoma-astioita strutsit kokoontuivat tuttavallisesti näykkimään isännän hanskoja, takinnappeja, lakintupsua, housunlahkeita. Näytti siltä, kuin isäntä olisi eksynyt suureen näykkivään strutsimetsään. Strutsien pitkät ohuet kaulat muistuttivat kalkkarokäärmeen tanssia. Risto näykki isäntään muiden mukana, kunnes sen nokka kolahti johonkin kovaan esineeseen. Nokka auki, nielaisu ja esine oli matkalla Riston kaulaa pitkin mahaan. Hups! Olipas iso ja tärkeä esine, se ajatteli nähdessään isännän kiukunpunaiset kasvot. Iltalypsyn aikaan Risto oli saanut tarpeekseen hiljaiselosta. Se hiipi pihan poikki vajaan, sieppasi isännän sukset ja sauvat siipiensä suojiin ja ampaisi juoksuun. Pellon reunassa se laittoi sukset jalkaansa ja alkoi sivakoida valmista latua pitkin hämärtyvään iltaan. Pakkanen oli värjännyt taivaan rannan vaaleanpunaiseksi ja tuuli löyhytteli Riston sulkia raikkaasti. Voi strutsin muna, että oli hauskaa. Syvällä metsässä Riston varpaita alkoi pakottaa. Isännän siteet painoivat pahasti sen isovarvasta. Sen siivet olivat kohmeessa ja nenänsieraimet huurteessa. Riston vauhti muuttui pikakiitejästä jäätyneeksi etanaksi. Ja mikä pahinta, Riston maha alkoi soida. Tiitaati, tiitaati. Naapurin nuori isäntä oli hiihtolenkillä, kun se kuuli jonkun kännykän soivan ladun vieressä kulkevassa ojessa. Tiitaati, tiitaati. Hän ei voinut uskoa silmiään. Ojassa makasi jäätynyt strutsi, sukset tanakasti taivasta kohti sojottaen. Nyt tarvitaan apua ja äkkiä, nuori isäntä ajatteli. Kului viikkoja ennen kuin Risto toipui ennalleen. Se oli hiihtoretkellään saanut hengenvaarallisen flunssan. Lisäksi sen oli täytynyt juoda litroittain risiiniöljyä, sillä kännykkä on hyödyllisempi isännän kädessä kuin Riston mahassa. Nykyään Risto on samaa mieltä muiden eläinten kanssa. Talvi on luonnon lepohetki.